Eve hei, mikä toi asu? No tää on kääriäasu. Oh. Hei. Et sä voi tuota laittaa. Miks se voi? Koska se on kääriäasu. Ei sitten. Mikä toi on? Mikä? Pullo. Se on kääriäpullo. Okei. Okay. Kääriäpaita. Kääriämiehet. Miks et sä oo kääriämies? Kääriälimu. Ei jumala. Kääriälaatikko. Kääriäpuisto. Joo, selvä. Kääriäpanta. Kääriälaukku. Miks ei sillue kääriä? Kääriälippis. Mikä toi on? Kääriäjäätelö. Mikä toi on? Kääriäjäätelö. Aha. Kääriälusikka.